Nyt loppui. Mä haluan kuvata tuota. Tää on meidän kaikista isoin torni. Tää on vesitorni. Mä menen lähemmäs. Rudi tule! Tule Rudi! Katsotaan tota vesitornia lähempänä. Tää on meidän kaikista isoin maailman vesitorni. Niin on. Ja kuulen mä sieltä saattaa joka yö tuokaa vettä. Muistatko sä kerran, kun tänne tuli se tosi iso vesitulva? Niin, mä muistan. Tää on meidän kaikista isoin, hienoin vesitorni. Moi moi! Ja älä käännä sitä. Voit sä kyllä ylöskin näyttää. Heippa hei! Hello! Kuvaa ja laita ton videon pois. Vitsi, älä. Mä menen vieläkin alas, mutta eri tavalla. Okei. Mä menen alas eri tavalla. Tota voi ehkä jonkun prosentti pelkää tuommoista tehdä. NYT